oikein hyvää huomenta. Mun puolesta myös Paul Hallero, mun yrityksestä nimeltä Elgoken Oy. Ja tuosta oikeastaan aasinsiltana haluan jatkaa edellistä kommenttina. Me ollaan käyty tämä sopimusrumpa, meidät siis hyväksyttiin meidän hakemus ja päästiin sopimusrumpa käymään, niin voin kommentoida, että se käyttöliittymät tällä sopimuspuolellakaan ei tule helpottua. Se epälooginen loogisuus jatkuu myös siellä. Kärsivällisesti, kun jaksaa sen käydä läpi, niin kaikki löytyy. Tämä on ihan puhtaasti tämä esitys nyt rakennettu meidän käytännön kokemusten pohjalta. Mä en ota kantaa yhtään mihinkään EU-ohjeistukseen eikä muiden ohjeistuksiin, vaan ihan puhtaasti vain ainoastaan siihen, miten me itse tämä homma käytiin läpi. Eli pikaisesti vähän mitä me tehdään. Sitten minkä takia me lähdettiin SME-instrumenttiin mukaan. Me kokeiltiin ensimmäinen yritys, ei onnistuttu, mitä siinä tapahtui, mikä oli analyysi. Toinen yritys, mitä opittiin siihen ja mikä oli tulos. Sitten muutamalla sanalla toi sopimusneuvotteluprosessi läpi, kuin myös sitten mitä me ollaan projektissa sen jälkeen käytännössä tehty. Eli Elgoken on 2001 vuonna perustettu yritys, toimii energia-alalla polttokennojen kanssa. Meillä on yksikkökennojen valmistusta, tutkimusta ja tuotekehitystä Tallinnassa ja sitten polttokennostojen tutkimusta, tuotekehitystä ja valmistusta Vantaalla Koivuvaassa. Me keskitytään näistä useista polttokennoteknologioista kiinteän oksidipolttokennoteknologiaan ja me tehdään hyvin paljon strategista yhteistyötä tutkimuslaitosten ja yliopistojen kanssa. Meillä on taustalla VNT Management, suomalainen VC-firma sekä yksityissijoittaja Suomesta ja Virosta. Me ollaan saatu julkista rahoitusta sekä Tekesiltä että EU:lta kuin myös Viron päästä paikallisilta Tekesiltä. Meillä on tälläkin hetkellä 3 Tekes-hanketta käynnissä ja 2 EU-projektia, joissa on useampia yrityksiä EU-laajuisesti mukana. Okei, eli minkä takia me päädyttiin yrityksellä tähän? Tämä sopii täydellisesti meidän yrityksen toimintavaiheeseen. Meillä oli liiketoimintasuunnitelman päivitys, oli ajankohtainen ja siihen luonnollisesti tämä vaiheen 1, 50 000 euroa sopii hyvin. Me oltiin käynnistämässä teknologian kaupallistamista, joten luonnollisena jatkumona tulee tämä vaihe 2, tukien sitä toimintaa. Sopiva aihealue löytyy luonnollisesti vähäpäästöisiä energiantuottojärjestelmiä. Ja tämä oli oikeastaan se tärkein juttu, että me voidaan hakea yksinään omana yrityksenä. Ja tässä ei ole sitä konsortiobyrokratiaa. Siinä on omat etunsa ja hyötynsä tämän konsortion kanssa toiminnassa, varsinkin jos yhteistyökumppaneita hakee. Mutta me nähtiin, että tähän meidän toimintaan ja miten me halutaan teknologiaa lähteä kaupallistaan, ja ainoa keino on toimia yksinään, koska silloin me ei olla riippuvaisia muista ja me saadaan itse päättää, miten se homma viedään eteenpäin ja ennen kaikkea suunnitella se. Sitten luonnollisesti tämä näkyvyys yritykselle, että jos meidät valitaan, niin se luonnollisesti on positiivista markkinointia. Okei, ensimmäinen yritys tehtiin heti kesäkuussa viime vuonna, kun tämä avattiin tämä SME-instrumentti. Hakemusta lähdettiin laatiin. Meillä ei ollut itse tehdyistä EU-hakemuksista aikaisempaa kokemusta. Konsortio osana oltiin oltu mukana, jolloin täytetään tiettyjä osa-alueita, toimitaan tietoon, mutta se on aika lailla erilainen kuin sen koko hakemuksen itse kirjoittaminen. Se, mikä aiheutti yllättävän paljon päänvaivaa, on nimenomaan tämä oman liiketoimintasuunnitelman sisällön johdonmukainen esittäminen tämän hakemuksen kysymyksiin vastaten. Ja siinä meni aika paljon aikaa sen pähkäilyn kanssa ja lopputulos oli se, että siinä ei onnistuttu. Ja se hakemuksen rakenne mulle henkilökohtaisesti tuotti hyvin paljon päänvaivaa, miten mä sen liiketoimintasuunnitelman paketoin sinne ja mihin osioihin keskitytään ja miten mä saan huomioitua ne kaikki kysymykset ja miten se homma toimii sitten, että lukija sitä saa jonkinnäköisen otteen. Sen lisäksi oli tämän hakemuksen fokus oli pikkusen epäselvää. Keskitytäänkö nyt kuvaan pelkästään tämän vaihetta 1, joka on tavallaan liiketoimintasuunnitelman päivitys, vaihetta 2, joka on sen eteenpäin vieminen, vai jopa vaihetta 3. Ja näiden vaiheiden välillä balansointi niin oli haastavaa.
Me oltiin aikaisemmissa EU-projekteissa käytetty ulkopuolista konsulttia ja todettiin, että tämä ulkoasu ehkä voisi olla sellainen, johon me voitaisiin ulkopuolista apua tarvita ja päädyttiin käyttämään. Se oli ihan hyvä veto, koska he esimerkiksi sai 13 sivua tekstiä puristettua 10 sivuun ilman, että yhtään riviä tiputettiin pois. No, mä en sano, että se osuu. Enkä kehota ketään tekemään sitä vaan. Ja tuossa myöhemmin nähdään, niin se sisältö on paljon tärkeämpi. Me päädyttiin siis tekemään sisältö itse. Ja tehokasta työaikaa siihen meni noin 3 viikkoa. Ja siinä oli kirjoittamista, pähkäilyä. Ja mä sanoisin, että enemmänkin sitä pähkäilyä yrittää miettiä, että miten tämä asia saadaan esitettyä. No, lopputulos oli se, että 13 pisteen rajaa ei ylitetty. Saatiin noin 12,5 pistettä. Mutta todettiin, että ollaan riittävän lähellä ja halutaan lähteä yrittämään uutta kertaa. Ja mä tiesin, että se hakemus ei ollut niin hyvä, kun me oltaisiin voitu parhaimmillaan sen saada tehtyä. Okei. Sitten yritettiin itse ensin analysoida, että mitäs me voitaisiin parantaa tai mikä meni vikaan. No, heti kävi ilmi, että se oli aivan liikaa teknisiä yksityiskohtia. Liikaa toistoa, se oli aivan liian vaikea selkoinen. Ja yrityksestä huolimatta siinä ei ollut johdonmukaisuutta siinä sen hakemuksen. Puutteita löytyi hyötyjä ja etuja omalle yritykselle, intressiryhmille ei ollut kuvattu. Vaikutuksia, eli nimenomaan tämä impactia ei ollut kuvattu riittävän yksiselitteisesti. Markkina- ja kilpailuanalyysi oltiin tavallaan hanskattu siinä, mutta se oli tekstuaalisessa muodossa. Hirveän vaikea saada irti, että mitä se tarkoittaa. Asiakas- ja markkinasegmentointi puuttu. Arvoketju- ja ekosysteemikuvausta ei ollut ollenkaan, joka olisi antanut ehkä selkeämmän kuvan, että mihin me sijoitutaan yrityksenä ja mitkä on ne intressiryhmät minkäkin suuntaan. Sitten pyydettiin luonnollisesti ulkoapäin palautetta myös. No, ensimmäinen kommentti oli se, että arvioijat on liiketoiminnan ammattilaisia. Ne ei ole EU-virkamiehiä eikä ne ole teknisiä asiantuntijoita. Ja tämä oli se, joka avasi eniten silmiä sitä toista yritystä varten. Luonnollisesti sitten sisältö on tärkeämpää kuin se tekstin määrä, vaikka siinä puhutaan 10 sivun tekstimäärästä ja sitten toisessa vaiheessa 30 sivun tekstimäärästä, niin se tekstimäärä ei ole se olennainen, vaan se sisältö. Se tarina menee eteenpäin johdonmukaisesti ja siitä on helppo saada ulkopuolisen henkilön ote. Taulukoita ja kaavioita kannattaa käyttää, mutta niistä täytyy tehdä selkeitä, eli niissäkin kannattaa luetuttaa ulkopuolelta. Eli kertooko tämän sen asian, mitä sä oot yrittänyt sillä kertoa, vai ymmärtääkö joku ihan ulkopuolelta tuleva sen täysin toisin. Talousluvut ja ennusteet täytyy pureksia hyvinkin läpi, ne täytyy olla johdonmukaisia. Ja ennen kaikkea, niin kuin tässä on aikaisemminkin tullut esille, ne täytyy olla uskottavia. Sitten lähdettiin hakemusta laatiin toiselle kierrokselle ja todettiin, että se ulkoasu on hyvä, siihen ei lähdetä koskeen. Mutta sisältö on korjattava. Mutta päädyttiin siihen, että tämä toinen yritys vielä tehdään itse. Eli yritetään muokata se teksti semmoisen muotoon, että se toimisi. Jos ei se onnistu, niin kolmannella kierroksella sitten käytettäisiin ulkopuolista apua. Se, mitä kautta me lähdettiin sitten lähestyyn sitä johdonmukaisuuden puutetta, on, että yritettäisiin saada siihen koko hakemuksen läpi tällainen niin sanottu punainen lanka. Eli löytää tästä meidän toimialalta ne kriittiset kilpailutekijät, mikä kanssa koko toimiala on paininut pitkään, ja niiden ympärille se meidän tarina rakentaa, joka itse asiassa on se meidän liiketoimintasuunnitelman ydin, mutta sillä, että se vastaa kaikkiin kysymyksiin ja se etenee sujuvasti. Ja me päädyttiin näinkin yksinkertaiseen kolmikantaan, joka polttokennoteollisuudessa on muodostunut, eli yhdellä kantilla on tämä kustannuspuoli, eli miten saadaan kustannustehokkaasti ratkaisut tehtyä. Sitten on energiatuotossa on tärkeää hyötysuhde, mutta sitten myös järjestelmän elinikä, eli miten se on mahdollisimman pitkäikäinen. Ja näiden kolmen asian ympärille tiivistettiin se meidän viesti, ottaen huomioon, mitä niissä kysymyksissä haettiin ja miten se hakemuksen rakenne oli muodostettu. Ja tämä toimi. Sitten itse kirjoitustyöstä rakenne tehtiin huomattavasti selkeämmäksi, kaikki turha poisto pois. Se sai helpoiten, kun luki vain riittää monesti sen läpi. Käytettiin kaavioita ja taulukoita.
keskityttiin noihin markkina- ja asiakasongelman ratkaisemiseen, että mitä meidän tuote ratkaisee sillä alueella. Ja nyt lyhyesti, kun mä sanoin, että teknologiaa ei kannata painottaa tai se ei ole olennaista, niin ainoa miten me se taklattiin oli tällainen graafi, jossa otetaan kantaa, miten tämä meidän teknologia positioituu muihin polttoaineen teknologioihin ja energiantuotantojärjestelmiin. Tuo meidän teknologiala on tuo SOFC tuossa vasemmassa yläkulmassa, mutta tämä kummemmin ei lähdetty siihen teknologia-asiaan puuttuu. Sitten korostettiin näitä omia tavoitteita. Sen lisäksi, mitä hyötyä tämä projekti tuo meidän yrityksille, mutta ennen kaikkea se näille intressiryhmille. Niin kuin tässä aikaisemmin on tullut esille, niin se on arvioijien silmissä niin on tärkeää EU-mittakaavassa. Arvoketju ja ekosysteemi kuvattiin, ja siinä me käytettiin myös tämmöistä hyvinkin yksinkertaista ja havainnollistavaa mallia. Eli se, että miten tämä meidän Suomen toiminto noihin meidän alihankkijoihin, asiakkaisiin, tutkimus- ja tuotekehitysyhteistyökumppaneihin, kuin myös sitten tähän meidän konsernin toiseen osaan, eli tuon Vironpään toimintaan liittyy. Ja tämä auttoi. Roadmappi, tuotteet ja sovellukset kuvattiin graafisesti, markkinat ja asiakkaat sitten tekstuaalisesti. Kilpailuetuun painotettiin hyvinkin paljon, eli nimenomaan, että mikä meidän yritykset tekee ainutlaatuisen, millä me erottaudutaan muista. Riskejä kuvattiin hyvinkin yleisellä tasolla. Tarkoitus on vaiheen 2 hakemuksessa sitten pureutua niihin. Ja oikeastaan tämän vaiheen 1 projektin sisältö on yksi noita riskejä kartoittaa ja tarkentaa. Ansioluetteloa tässä puhuttiin tästä uskottavuudesta, että onko tämä tiimi uskottava. Niin siihen laitettiin kanssa aika paljon aikaa, eli mietittiin, että miten me saadaan niistä ansioluetteloista myyvempiä. Se ei ole tämmöinen tyypillinen suomalainen teknisiä lyönteitä pitkä lista omalla ansioluettelolla, vaan se oli enemmänkin se, että mitä kaverit on tehnyt oikeasti ja miten se toimii tässä meidän ympäristössä. Ja tällä kierroksella työaikaa itse asiassa meni huomattavasti vähemmän, vaikka me päädyttiin se hakemus muokkaan aika lailla perusteellisesti, noin 1,5 viikkoa. Ensin tehtiin sisäisesti oikolukukierroksia, käytettiin kollegoita hyödyksi ja muutamia muita tahoja, ja sitten pyydettiin kommentit ulkoa. Ja me käytettiin myös henkilöitä, jotka tuntee EU-hakuprosessit, ja siitä oli korvaamaton apu. Lopputulos oli se, että hakemus meni läpi, lopullinen pistemäärä oli karon verran vajaa 14,5. Sitten siirryttiin sopimusneuvotteluun. Mulla ei ole niitä ikkunoita, se on ehkä vähän turhaa, mutta mä haluan korostaa muutamia tärkeimpiä juttuja. Toi validointi, tuossa Kimmo näytti niitä kuvia, missä sitä dataa täytetään, mutta sen lisäksi täytyy sitten toimittaa myös todisteita siitä, että tämä yritys on se, mitä hän väittää tai se väittää olevansa. Ja se mun ymmärtääkseni on aikaa vievä prosessi. Me itse ei jouduttu sitä käymään läpi, koska meillä on näitä muita EU-hankkeita ollut käynnissä jo 1,5 vuotta, joten meidän validointi oli jo tehty, me voitiin hypätä suoraan näihin muihin asioihin, eli tämä LEA-hyväksyntä, joka on käytännössä tämä henkilö, yrityksen edustajalla on laillinen oikeus, laillinen kirjoitusoikeus, nimikirjoitusoikeus EU:n silmissä. Pankkiyhteystiedot täytyy toimittaa sinne, sitten siellä on tällainen Declaration of Honor lomake, joka täytyy allekirjoittaa, ja käytännössä se tarkoittaa, että sä vakuutat EU:n suuntaan, että kaikki mitä sä kommunikoit ja teet, niin on rehellistä. Sopimusliitteitä muokattiin jonkin verran. Se käytännössä liitteet muodostuu sen hakemuksen ympärille ja siihen on olemassa erittäin hyvät ohjeet. Ei ole ollenkaan vaikea homma. Sitten allekirjoitukset luonnollisesti. Ja tämä prosessi siinä, kun me alettiin täyttää näitä tietoja siihen, että allekirjoitukset oli tehty, niin kesti noin 5 viikkoa. Tässä kannattaa huomioida, että se oli vuodenvaihe jouluajankohta. Mun täytyy nostaa iso hattu EUlle nimenomaan tämän SME-instrumentin puitteissa, että se meni todella tehokkaasti se homma läpi. Ja tästä allekirjoituksesta 2 viikkoa, niin tämä ennakkomaksu 40% siitä 50 000 oli tilillä. Semmoinen pieni huomautus, että ne pidättää 5% siitä ennakkomaksusta tällaiseen
jonkin sortin takuurahastoon, joka sitten ilmeisesti maksetaan siinä projektin loppuraportin yhteydessä. Tuossa Lean hyväksynnän kohdalla on tuo aktivointijuttu. Se vaatii oman lempautuksen. Se tulee postitse, tulee tieto tästä hyväksynnästä, mutta se vaatii sellaisen PIN-koodin, että sä voit se aktivoinnin tehdä. Ja se PIN-koodi tulee sitten jonkin ajan kuluttua myös postitse, mutta ne tarjoaa mahdollisuuden, että sä voit soittaa sinne EU:n tukipalveluihin, jolloin ne antaa sen puhelimitse sen tiedon. Ja sitä suosittelen käyttää, koska se kirje tuli 1,5 viikkoa vasta sen Lean hyväksynnän jälkeen, joten siinä säästettiin merkittävästi aikaa. Tuossa on ne tärkeimmät instanssit EU:ssa, joita käytettiin, kun me sopimus tehtiin. Tuo sähköpostiosoite toimii kaikennäköisiä ongelmia. Vasteaika oli todella nopea, taisi olla itse asiassa saman päivän aikana suurin osa vastauksista tuli. Ja sitten puhelimitse oli tuo verotunnuksen aktivointi. Sitten tähän projektiin, eli se käynnistyi virallisesti 1. helmikuuta. Ja se, miten me rakennettiin tämän projektin sisältö karkeasti, on se, että meillä on asiakastapaamisia, neuvotteluja, alihankkijatapaamisia, neuvotteluja. Sitten on markkinatutkimus, johon kuuluu olennaisena osana messukäynnit ja muut alan tapahtumat. Ja sitten on tietenkin tämä liiketoimintasuunnitelman päivitys. Tämä on nyt se karkea rakenne siitä work package-osuudesta, mikä siinä hakemuksen loppuvaiheessa on. Ja näistä me ollaan asiakastapaamisia, ollaan tehty. Alihankkijoiden kanssa käydään neuvotteluja. Markkinatutkimusta ollaan osallistu Japanissa jo alan suurimmille messuille muutama viikko sitten. Ja näistä kerätään jatkuvasti dataa ja päivitetään meidän liiketoimintasuunnitelmaa. Ja sitten luonnollisesti toisen vaiheen hakemuksen teko projektin loppupuolella. Ja projektihan kestää 6 kuukautta. Sitten oikeastaan yksi lause, joka mun mielestä kertoo tämän koko SME-instrumentin idean. Ja mä en valitettavasti muista, mistä EU-lähteestä mä tämän bongasin, mutta tämä avasi mun silmät sille, mitä tässä oikein haetaan. Siinä oli se, mitä mä halusin käydä.